Oodin kirjastossa väärä huone. Hei! Onko tämä suomen kielikahvila Oodissa? Hei! Tämä on Oodi, mutta tämä huone on hiljainen lukusali. Ai anteeksi. Minä etsin ryhmää A1A2. Se on toisessa kerroksessa. Huone 2B. Kiitos. Minä luulin, että se on täällä. Ei haittaa. Moni menee ensin väärään huoneeseen. Minä olen Lin. Kiva tutustua. Kiva tutustua, Lin. Minä olen Sanni. Oletko sinä täällä ensimmäistä kertaa? Kyllä. Minä haluan harjoitella puhumista. Hyvä. Minäkin haluan puhua suomea arjessa. Asutko sinä Helsingissä? Kyllä. Minä asun Kalliossa. Entä sinä? Minä asun lähellä Kamppia. Se on lähellä. Mennäänkö nyt huoneeseen 2B? Mennään. Toivottavasti minä en eksy taas. Bussipysäkillä. Jäänkö pois oikealla pysäkillä? Anteeksi. Meneekö tämä bussi Kamppiin? Kyllä, menee. Oletko sinä menossa Kamppiin? Kyllä. Minä menen Oodiin kirjastoon. Okei. Sinun pitää jäädä pois Kampissa. Kiitos. Minä olen uusi täällä. Tervetuloa. Minä olen Aleksi. Minä olen Ämai. Kiva tutustua. Kiva tutustua. Mistä sinä muutit? Minä muutin Turusta viime kuussa. Ahaa. Miksi sinä tulit Helsinkiin? Minä sain uuden työn. Hienoa. Mitä sinä teet? Minä olen sairaanhoitaja. Entä sinä? Minä opiskelen ja teen töitä joskus. Okei. Minä pelkään, että minä menen väärälle pysäkille. Ei hätää. Minä sanon sinulle, kun sinun pitää jäädä pois. Kiitos paljon. Se auttaa. Kahvilassa tilaaminen. Pieni virhe, nopea korjaus. Hei. Onko tämä paikka vapaa? Kyllä, ole hyvä. Kiitos. Minä olen Alex. Kiva tutustua. Minä olen Jenni. Oletko sinä täällä usein? En. Tämä on minun ensimmäinen kerta tässä kahvilassa. Okei. Mitä sinä haluat juoda? Minä haluan kahvi. Melkein oikein. Sinä voit sanoa, minä haluan kahvia. Ahaa, kiitos. Minä haluan kahvia ja pullan, kiitos. Hyvä. Minäkin otan kahvin. Opiskeletko sinä suomea? Kyllä. Minä opiskelen A2-tasoa. Sinä puhut hyvin. Sinä uskallat puhua. Kiitos. Se on vaikeaa, mutta minä yritän. Hyvä. Haluatko, että minä puhun hitaasti? Kyllä, kiitos. Se auttaa paljon. Töissä. Kiva tutustua. Hei. Oletko sinä uusi meidän tiimissä? Kyllä. Minä aloitin tänään. Tervetuloa. Minä olen Emilia. Kiitos. Minä olen Jakko. Kiva tutustua. Kiva tutustua. Mikä sinun nimi on uudelleen? Jakko. Se on lyhyt. Kiitos. Minä pelkäsin, että minä sanon sen väärin. Ei haittaa. Minäkin unohdan nimet joskus. Miten ensimmäinen päivä menee? Ihan hyvin, mutta kaikki on uutta. Se on normaalia. Haluatko kahvia? Kyllä, kiitos. Tässä on kahvikone. Se on vähän vaikea. Minä en osaa käyttää sitä.
Minä näytän. Ensin paina tästä. Ahaa. Nyt minä ymmärrän. Kiitos avusta. Ei mitään. Mennäänkö lounaalle myöhemmin yhdessä? Kyllä. Mielelläni. Talossa. Uusi naapuri. Hei. Asutko sinä tässä talossa? Kyllä. Minä muutin tänne viime viikolla. Tervetuloa. Minä olen Ella. Minä olen Niko. Kiva tutustua. Kiva tutustua. Missä kerroksessa sinä asut? Toisessa kerroksessa. Mutta minä menin eilen väärään kerrokseen. Se tapahtuu helposti. Talossa on monta ovea. Niin. Missä on roskahuone? Se on pihalla, tuolla oikealla. Kiitos. Onko täällä sauna? Kyllä. Sauna on kellarissa. Miten vuoro varataan? Netissä. Sinä saat ohjeen sähköpostiin. Hyvä. Minä en ole varannut saunaa ennen. Ei hätää. Se on helppoa. Tykkäätkö sinä tästä alueesta? Kyllä. Täällä on rauhallista. Niin. Ja lähellä on metro. Se on hyvä. Kiitos, että autoit. Salia. Treenisanat. Hei. Onko tämä laite vapaa? Kyllä, ole hyvä. Kiitos. Minä olen Viivi. Minä olen uusi täällä. Kiva tutustua. Minä olen Jari. Käytkö sinä salilla usein? En vielä. Minä aloitin tällä viikolla. Hyvä. Käytkö sinä ryhmätunnilla? Joskus. Mutta minä en ymmärrä kaikkia sanoja. Mitä sanaa sinä et ymmärrä? Esimerkiksi toista ja tauko. Toista tarkoittaa repeat. Tauko tarkoittaa break. Ahaa, kiitos. Nyt se on selvä. Minä voin sanoa myös, juo vettä ja hengitä rauhassa. Hyvä. Sinä olet hyvä opettaja. Kiitos. Opiskeletko sinä suomea? Kyllä. Minä haluan puhua suomea Taissa. Hienoa. Sinä opit nopeasti, kun harjoittelet.